Aleksi Toivonen, täällä on 03 Fight-tiimin sparrileiri, kilojujutsulla Espoossa kilossa, yllättäen kilossa. Teillä on aika hyvä porukka tuossa kasassa, kohta nähdään varmaan vähän jengiä sparraamassa ja myllyttämässä. Kuinka usein te 03 Fight-tiimin porukalla vedätte tämmöisiä leirejä? No meillä on niinku lyhyempiä intensiivipäiviä, on se ehkä 4 kertaa vuodessa ja sitten yleensä 4 leiriä, tämmöistä pidempää viikonloppua siihen päälle vuodessa. Ja nyt sitten viime vuonna aloitettiin se, että mahdollistetaan urheilijoille myöskin sitten ulkomailla leirittäminen, niin niitä olisi tarkoitus nyt sitten tälle vuodelle kanssa muutama järjestää. Että kyllähän siinä sitten 6 varsinaista leiriä ja sitten 4 semmoista intensiivipäivää. Noihän on tosi hienoja. Ja sitten toinen, mikä mua kiinnostaa, on se, että kuinka vaikea on sitten hallita tätä urheilijamassaa, joka onkin levittäytynyt Lahesta oikeastaan kaikkialle muualle. Vaikka 03 on alun perin lahtelainen ja saat Lahdesta, niin teidän ottelijarosteri on hyvin, jos ei nyt kansainvälinen, mutta kansallisesti laajasti levinnyt, niin miten se arki pyörii? Niin, no sanotaan, että 03 ehkä alun perin on lahtelainen, että kuitenkin alusta alkaen meillä on urheilijat poimittu niin kuin ympäri Suomea ja sitten myöskin Virosta, niin kuin tällä hetkellä esimerkiksi Christian Tönniste on. Mutta meidän se koko tavallaan niin kuin toiminta perustuu siihen, että mehän tuotetaan urheilijoille palvelua, että valmennusta, fysiikkavalmennusta, managerointia, PR:ää, fysioterapeut, lääkärit. Että me tarjotaan tavallaan ne palvelut urheilijoille ja sitten se yhdessä tekeminen, niin se rakentuu tosi pitkälti näiden leirien ja tehostuspäivien sekä sitten esimerkiksi fysiikkatestien ympäri. Urheilijat on varmasti hyötynyt tästä, heitä on Suomessa ehkä vähän poikkeuksellinen kaava, mutta miten sä itse koet? Tässä on nyt pari vuotta menty, niin onko ne muuvit, mitä sä oot itse suunnitellut, niin toteutunut, niin onko tullut paljon yllätyksiä? No sanotaan, että suunta on ollut siihen, mihin halutaan. Ja sitten pitää muistaa, että mä en pelkästään itse tee, että meillä on esimerkiksi Mikael Silander ja sitten matchmakerina Jukka Paananen, jotka laittaa kuitenkin sitten niskalimas myöskin tekee niinku töitä tiimin eteen, että porukalla tavallaan työstetään niinku koko 03:sta. Mutta sanotaan, että tietyissä asioissa olisi toivonut niin kuin isompia harppauksia myöskin, mitä olisi tullut, esimerkiksi kansainvälisten otteluiden määrässä, mutta sitten uskon, että, tai lähtökohtaisestikin tämä on mietitty sille, että tämä ei ole sprintti, vaan tämä on maratoni, ja että suunta on kuitenkin oikea, ja ne urheilijat on mennyt pääasiallisesti myöskin siihen suuntaan, mihin on toivottu, että he menevät. Vuosi 2024 on aluillaan, ja Cage, mikä taustakin tuossa on, Cage, promokuvauksia tuossa ollut kans, niin se on teillekin tietenkin iso taas näyttäytymispaikka, mutta minkälaisia tavoitteita sä uskallat lyödä tähän kameralle vuodelle 2024 03 Fight-tiimin puolelta? No yksi semmoinen iso tavoite, mikä tälle vuodelle on, että meillä viime vuonna ulkomailla käytyjen otteluiden määrä taisi jäädä muistaakseni 4, että ammattilaisottelijoita meillä oli rosterissa viime vuonna, niin taisi olla 7 ainakin osan aikaa vuodesta. Ja ulkomailla käytyjen otteluiden määrä 4, niin se olisi, että jos saataisiin se triplattua, että saataisiin se 12 ottelua ulkomailla, niin silloin olisin niin kuin tosi tyytyväinen. Miten helppo ulkomaille on päästä? Tästä nyt ollaan nauraskeltu vähän kaverien kanssa ja varmaan suomalaismediassa, että kun näitä aresoppareita on tehty, mutta kukaan ei ole siellä otellut, niin kuinka arkista tämä on, että niitä tulee sellaisia soppareita, mitkä ei toteudu ja tai sopparit on muuten vaan huonoja. Kuinka villi toi kenttä on? No onhan se tietysti villi ja se on niinku valitettavaa, että joskus törmätään myöskin tuommoisiin haasteisiin, mutta sanotaan, että onneksi ne ei meille kuitenkaan ole ollut arkipäivää. Et lähtökohtaisesti kun on tehty ottelusopimuksia niinku yksittäisiä tai sitten pidempiä diilejä ulkomaille, niin ne on kuitenkin sitten toteutunut. Millaisena sä näet ylipäätään suomalaisen vapaaotteluvuoden 2024. Toki sä tunnet parhaiten omat urheilijat ja sulla on tietenkin rooli myös Cage-vapaattelupromootiossa, mutta jos ajattelet yleisesti, niin tullaanko me näkemään jotain poikkeuksellista vai onko tämä samankaltainen vuosi kuin viime vuosi? No kyllä mä toivon, että mennään, tai 2024 on niin kuin askel eteenpäin kuitenkin viime vuodesta, että Suomessa nähdään toivottavasti näitä nyt debyyttiä tekeviä tai joilla on tosi vähän ammattilaisottelut, esimerkiksi Niko Aikonen, Lemar Khan, Omar Tugarev,
ketä tekee ammattilaisdebyytin tänä vuonna ja on kuitenkin tosi paljon potentiaalia nousta suhteellisen nopeasti sitten niin kuin sanotaan niin kuin pohjoismaiseksi kärkinimiksi omassa painoluokassa. Että ootan heiltä niin kuin suhteellisen nopeata nousua. Ja sitten myös esimerkiksi sitten vaikka Tuomas Grönvall, Ville Mankinen, Emil Kurhela, niin meidän 03:sta niin sit odotan, että nähdään myös ulkomaan kehissä ja toivottavasti myös pystyvät sitten tekemään parempaa tulosta kuin mitä suomalaiset teki ulkomaan kehissä esimerkiksi viime vuonna. Pari juttua vielä. Hei, sähän oot Macmon Amerikaanikin kavereita, vaikka tämä hänen valmentajana on, mutta kuitenkin oot taustajoukkueessa aiemmin pyörinyt ja ootte frendejä. Niin mitä mieltä saat tästä Macmonin siirrosta Octagon-promootioon ja hänen osallistumisestaan tähän Game Changer-turnaukseen? Minkälaiset mahdollisuudet? No, kyllä mä uskon, että silloin kun Macmon on motivoitunut ja tekee sen vaaditun työn siihen, että hän on huippukunnossa, niin kyllä hän on niin kuin vaarallinen ja on näyttänyt mun mielestä kuitenkin sen, että on sitten Suomessa esimerkiksi harjoitusleireillä tai muualla, että mikä se hänen tasonsa kuitenkin oikeasti on. Niin kyllä mä uskon, että varmasti, tai se turnaus on todella kovatasoinen, että ei se mikään niin kuin läpikävely tuu olemaan, mutta kyllä mä uskon, että Macmonilla on niin kuin mahdollisuudet oikeasti pärjätä siinä. Ja mun mielestä se on hyvä askel UFC:n jälkeen uralle, että Octagon on kuitenkin Euroopassa niin kuin räjähdysmäisen nousun tehnyt, maksukyky palkkioiden puolesta on kuitenkin niin kuin parhaimmistoa Euroopassa, niin sitten mun mielestä se on niin kuin hyvä muuvi Macmonille ja toivotaan, että menestyy siinä turnauksessa. Vielä tälle vuodelle tai lähitulevaisuudelle, me kuitenkin aina kun puhutaan vapaa-ottelusta, ammattilaisvapaa-ottelusta, niin se on se kolmikirjaiminen UFC, mikä on se kruununjalokivi, kaikki muut on sitten kuitenkin jotain muuta. Kuka on seuraava suomalainen UFC-ottelija ja milloin tämä tapahtuu? No sanotaan, että mä näkisin, että ehkä tällä hetkellä realistisin mahdollisuus sinne päästä niin olisi Abdul Husseinilla, mutta sitten ne seuraavat ehkä sen jälkeen, kellä niin kuin taitotaso ja potentiaali on, niin mä uskon, että ne ei tule olemaan vielä vuoden 2024 niin kuin tapahtumia, että sinne joku Suomesta ponnistaa. Että sitten uskon, että ne on sitten tätä ns. Seuraavaa sukupolvea, että, tai ketkä eivät ole ottelullisesti vielä niin kokeneita. Että esimerkiksi sitten Emil Kurhela, Niko Aikonen, Omar Tugarev, niin kuin tätä kastia, jotka tulee sinne ponnistaa. Sunny Branford, se ei ole teidän ottelijoita ainakaan vielä, mutta miten sä pidät Sunnyn tulevaisuuden? Itse on tietenkin vakuuttunut hänestä jo ihmisenä, toki ottelijana, niin tämmöisiä nuoria nousukkaita, niin mitä valossa ne pidät vaikka hänen tulevaisuuden? No siis todella. Että kyllä mä uskon, että Sunnylla on niinku mahdollisuus mennä niin sanotusti päätyä asti vapaa-otteluuralla. Että sit se on hänestä itsestä kiinni tietysti, että mihin tavoitteet asettaa ja aikooko otella kuinka pitkään vielä amatöörinä ja niin edelleen. Et mä en Sunnya henkilökohtaisesti niin hyvin kuitenkaan tunne, mutta onhan se, niinku, miten mä oon nähnyt, kun hän työskentelee, niin kyllähän se on niinku poikkeuksellinen ja uskon, että se potentiaali on niinku tosi rajaton. Hei, tämä ei ollut mulla mun henkisessä käsikirjoituksessa, mutta sä oot oikea ihminen vastaamaan vielä yhteen kysymykseen. Ja puhutaan kolmesta kirjaimesta vapaa-ottelussa, niin sun entinen työnantaja One Championship, joka kovaan ääneen leimaa itsensä maailman suurimmaksi vapaa-otteluorganisaatioksi, niin ei järjestä enää vapaa-ottelutapahtumia ollenkaan. Ja ne on keskittynyt matalan profiilin tainyrkkeilyyn. Toki tekee sitä hyvin ja näyttävästi ja joka perjantai Lumpinilla itsekin seuraa niitä mielellään, niin miten sä näet One Championshipin tulevaisuuden? Pohjois-amerikkalainen vapaa-ottelumedia on nostanut vuodesta toiseen nämä rahaongelmat esiin, niin uskotko, että se siitä vielä nousee vai onko tämä vielä myös teille, mikä on ollut teidänkin tavoitteena pistää ottelijoita Oneiin, niin onko se nyt kuopattu? No en mä sanoisi, että se on kuopattu. Että niistä rahaongelmista on ollut Onein kohdalla aina puhetta ja se porskuttaa eteenpäin, että tohon on ehkä vaikea sanoa, kun mäkään en tiedä niin kuin siitä niin kuin bisnespuolesta varsinaisesti niin hyvin. Että sen, mitä nyt tietää niin kuin tuosta ensi vuodesta ja mitä itse sitten keskustelin esimerkiksi viime vuonna sinne päin, niin heillä oli aika isosti tämä, että se tainyrkkeilytuote pitää saada toimimaan ja saadaan se vakioitua. Ja nythän he on ilmoittanut sitten isompia nimenomaan vapaa-otteluun keskittyviä iltoja Tokioon, Qatariin, sitten loppuvuodesta Jenkkeihin. Joo. Ja oliko Singaporeen. Että kai se sitten keskittyminen nyt, kun se Friday Night Fights tainyrkkeilytuote pyörii ns. Omalla painollaan, niin sitten panostetaan myös enemmän siihen vapaa-ottelumarkkinaan. Mutta niin kuin sanoin, että se on tietysti rikkaus, että on niitä verkostoja sinne ja sinänsä hyvä työnantaja,
ja uskon, että sinne niin kuin olisi myös suomalaisilla mahdollisuus päästä, mutta ei se ole meillä urheilijoille niin kuin mikään ainut tavoite. Et me aina katsotaan kuitenkin urheilijakohtaisesti, että mihin markkinaan, missä he pystyisivät niin kuin tekemään parasta uraa, parasta tulosta ja sitten saamaan parhaamman sen taloudellisen hyödyn. Loistavaa. Kiitos Aleksi. Kiitos. No niin, Jaakko Dalba, sä oot 10. helmikuuta Cage 61 ammattilaisvapaaotteluillassa. Minkälaiset odotukset sulla on tähän sun Cage-debyyttiin? Ei ole Cage-debyytti, mutta ensimmäisen erä tyrmäys. Eikö ole Cage-debyytti? Ei, koska mä ottelin Oulussa joskus. Mä olin katsomassa. Northern Storm. Mm. Mä muistan elävästi, se oli semmoinen majakka. Onneksi et kuolleena. Mä en tuntenut silloin vielä Jaakkoa, mutta se oli niin kuin majakka ja perävaunu, kun Markus meni edellä ja sitten Jaakko tuli perässä. Voin kuvitella. Mm. En ollut. Mut oli hyvä johtaja siellä, kun Markus oli paikalla. Luottavaisen mielen, niin. Kun pystyi kävelemään.